Herve. Tuli käytyä tuolla Varikauden hittymarketilla vähän viikonlopun ostoksia tekemässä, joten eiköhän ruveta esittelemään niitä. Otetaan tästä ensiksi reppu perinteiseen tyyliin, eikä värikuva Erkistä nyt hyyliin. Maitua. Maitua. Kott Morgoni, Orangi Red Raperuitti. Kott Morgoni, Blood Orangi. München perinteiset maustekurkut. Ja sitten täällä on kaksi pussukkaa. Onpa tämä painava. Jahava Palma. Kontio mehu. Klöki hienostunut höhde. Hartspörttiä. Ja koska olen tällainen urheilijanuorukainen, niin lisää hartspörttiä. Royal vahva pepperoni. Arizona Golden Shower Bear Lite Lemonade. Apotheekkarens Jyl Mysti. Jahava Palmaa. Mountain TV. Jahava Palmaa. Ja sitten toinen pusukka. Mentos Apple Sodan Kiski. Red Bull The Beas Edition. Hokikartano Skepa Kriisillä. Juustoportin Orgasmis Goat Milk. What? Vuohenmaitoa. Goatse-milkkiä. Adrian Canan minuuttivileen hynäjä. Spruittia. Spruittia. Festis Kuonapana Pine Apple. Red Bull The Red Edition Arputs. Noin, semmoset oli ostokset. Mutta jo tämä ostosten esittely ei olisi liian herveellistä, niin otetaan pieni appelsiinin täysmehu. Tekipäs se höpyä. Noi, oikein mukavata torstaita kaikille. Se on morjes.